Ei, mutta jos on niin surkee, että Se on täytyy mennä vinkuun jollekin purkkaiden jostain vitun tuopista. Ei, se on ihan sama. Maailman Ensinnäkin siinä ei oo vitukaan persettä. Niin. Kato, ihan siis tämmönen hirveä pohkeet. Ihan vitun hirveä vatsa. Siis ihan niin vitun ruma kuin voi olla. Siis aivan käsittämättömän ruma. Mutta kun mä menen kertoon tuolla, kun noi otti tuolta oluja, oi vittu. Voitiks sä jotain, kun sä kävit kylmään? Ei, kun siellä kato, se on toi hirveä pallee tossa noin, tommonen... Ei, kyllä se on toi luonne, toi koko vartalon kyrpä, mikä niinku... Aivan sama. Sama. Mä en oo ikinä nähnyt mitään noin kuvottavaa. Ei siitä saa tapettamaan. Ei saa. Lyödä otsikkoon.